Oikein paljon tervetuloa seuraamaan mun ja Stellan jalkapäivää. Hei! Pikku jalkaposet siihen alkuun ja jalkapäivä lähtee käyntiin milläs muullakaan kuin olkapäillä. Seisoo vipareita tässä ihanassa panattaa laitteessa. Kyllä se vaan niin on, että jalkatreeni kulkee huomattavasti paremmin pienessä olkapääpumpissa. Ja ensimmäisenä sekä vähäisimpänä jalkaliikkeenä pohkee. Tää Cybexin pohjalaite on kyllä tosin aika helkkari hyvä. Ei ole varmaan mikään pohjalaite tuntunut näin hyvin. Ja sitten olisikin paremman puoliskon vuoro. No joo, kyllähän sitä on paras pohjalaite. Näkee varmaan ilmeestäkin. I mean, look at that face. Ja leg extension best, varsinkin tässä Primin laitteessa. Apua, nyt on kyllä aika paha ilme. Joten kuolemaan. Sitten olikin meikäläisen vuoro suorittaa, mutta siinä oli sellainen ongelma, että siinä oli Stellan painot, joten piti painot nostaa meikäläisen tasolle. Voin sanoa, että kyllä muuten tuntui etureisissä. Ai että. No on se taas, että mitä pahempi ilme, sitä parempi treeni, eikö näin? Ja tosiaan Primissa taas leg curl. Oli pakko vetää pakolliset habaposet siihen väliin. Jälleen kerran meikäläisellä naama vääntyy kuin aamu kakalla konsanaa. No todellakin. Go Ville go! Cybexin jalkaprässi seuraavana. Veivaa! Olisi voinut kyllä ehkä vähän enemmän painoa olla, kun meni aika monta toistoa tuossa sarjassa. Tuli muuten pieni huippaus tämän sarjan jälkeen, kuten varmaan ilmeistäkin näki. No nyt on kyllä vaikea pistää paremmaksi kuin Ville. Ei vaan läppä. Oli mulla 300 kiloa enemmän. Voidaan toki sopia näin, eli 100 kiloa vähemmän. Sitten susliike, mutta pakko nääkin on suorittaa. A.k.a. Cybexin abductor. Go get that booty. Ja vikanan masu. Perinteisesti Primilla liikenteessä. Tuntuu kyllä hyvin vatsalihaksissa, jos kesällä saisi sen six-packi. Jaha, siellä taas se haba. Se kuuluu asiaan. Nyt on enää loppusuora. Ja sitten posetukset. Voidaanko huomenakin tehdä jalat? Ei kun rinta hauis. Aha.